Erittäin hyvää lauantai-iltaa. Nyt on tullut taas uusi renki tänne Masalaan töihin. Siitä se kasa pienentyy. Heti joutu töihin, joo. Juuso tuli käymään Savon muualta Kuopiosta. Miltäs tämä, tämä uusi Masala nyt vaikuttaa sinun mielestä? No onhan tämä tuplasti parempi kuin se vanha. Enemmän tilaa. On joo. Ja töitä. Ja töitä. Täällä joutuu heti hommiin. Kyllä. Vanhassa vielä vähän pääs päälle. No niin. Joo, mitenkä... Hyvä on. Kyllä. Mitenkä laitetaan kohta kahvi tippumaan niin, ja... Kahvit juuvaan ja... Sumpettiin, trumpettiin ja... Niin. Kohta alkaa se vessaen, niin... Niin. Sapi puut liiteriin. Niin. Kiitoksia vaan avusta. Me on näitä mättänyt tässä kolmisen päivää nyt. Aina muutama iltaan, niin tässä ei paljon oo. Olisiko tässä nyt kuutio? Ei oo iso kasa, niin saadaan sen verran autetaan. Lämmikettä sitten kattilalle ruokkaa ensi talveksi. No niin. Mitenkäs muuten laitettais vähän valoja, niin näkee paremmin. Valoja kansalle. Muuten siellä päin teillä, niin Kuopiossa, niin kesä on mennyt. No, minä olen hirveäkin kesällä ollut Kuopiossa, että minä olen vähän reissannut sillä noin vanhalla Ducatolla. Niin sä oot retkellä ollut? Ei, Lapissa ja Norjassa jäämerellä ja Yyterissä ja Porissa. Ja maailma on nähty. Mä oon Suomen kiertänyt sille ja sitten on käynyt jäämerellä. Voi että. Käsivarressa en käynyt tänään kesänä, jää näkemättä. Joo. Muuten on kyllä Suomi kierretty. Oliko mitenkään paljon matkailijoita, niin kuin nyt kun tämä korona-aika on ollut, niin muihin vuosiin, kun olet joka vuosi ollut aina? Kotimaan matkailijoita riitti enemmän. Joo. Ihan oli Lapissa, oli vaikka kuinka paljon. Niin. Ja sitten Norjassa. Joo. Kyllä, mutta kyllä. Mutta käytiin Norjassa semmoisella alueella, että siellä ei ollut suomalaisia. Me valittiin ihan tarkoituksella sinne toinen paikka. Okei. Siellä ei nähty kuin kaksi suomalaista matkailuautoa. Jaa. Että niin just joo. Kun se paikka, missä me käytiin, se pieni kylä, 1000 asukkaan kylä, norjalainen kylä, siellä ihan jäämeren rannalla, niin se on semmoinen, minnekä ei suomalaiset heti matkusta. Se jää vähän sinne sivuun. Mm. Eikä siellä nyt niin ole niin paljon nähtävää sen kaupungin niin kuin sinne rajoille eikä, ja siellä niin kuin muualla. Siellä päin, niin se oli ihan silleen kiva, että ei niinku tarvinnut muiden suomalaisten kanssa olla Norjassa. Hirveitä turistia. Niin. No niin, kyllä, kyllä. Mutta siinä mielessä niinku oli hyvä. Joo, kyllä se siitä joo, tämmöstä. Mutta kotimaan matkailua on tullut harrastettua. Kotimaan matkailua, joo, se on kyllä. Miltä jäi nyt tältä kesältä kato ajamatta retroretki, tai siis kävinhän mie Imatralla. No, 250 päivässä. Joo. Ja seuraavana takaisin melkein. Se oli semmoinen pikavissitti. Mie kävin siellä sairaala Urban Exploration keikalla. Jaa. Siellä oli kato semmoinen, oliko siinä 10 000 neliöä yli siinä sairaalassa. Oho. Siis semmoinen ihan niin kuin 100 metriä pitkä. No, huh. Ja me otin teltta ja me olin siellä yötä siinä lähellä. Se taisi olla joku sairaalan vanha kaatopaikka-alue, missä minä olin. Se oli siellä sairaalassa. Kyllä. Leikkaussalissa yötä. Joo, siellä minä olin yöllä. Yöllä. Siellä oli semmoinen leikkaustila. Ja se oli siis tuberkuloosiparantola, eli että ei tämmöinen varsinainen. Joo. On toiminut sotasairaalana. Ja... Huomasitko, että tuliko parannus, kun kävit siellä? Kyllä tuli. Huomattava. Joo, hyvä. Joo, niin mielenkiintoinen. Siis, olisi kyllä hauska. Mä tiedän, vaikka tässä tekee vielä. Niin, kato lähellä kuitenkin tässä Masalastakin, niin ei ei se vielä matka. Ei joo, ei aina tarvitse olla Lapin reissuja. Niin. Se on ihan en ole mitään etelässä käynyt monneen vuoteen. 250 kilometriä. Niin ei. Suunnilleen joo, eihän se paha ole. Ei. Kävisi päiväsen. Niin on. Päiväsen. Kyllä. Se oli ihan mielenkiintoinen Imatran retki. Ja muutenkin en ole Imatralla ennen retrolla käynyt, niin ihan kiva kaupunki oli, että tykästyin kyllä. Yllätyin. Semmoinen rauhallinen. Imatra ja Lappeenranta on minun lemparikaupunkia. Joo. Aivan upeita. Joo, kyllä.
Kyllä, kyllä. Ja Savonlinna. Savonlinna on yksi hyvä. Sitten kävin Punkaharjulla. Kerimäki, kyllä. Siellä just on nää. Sairaan hieno se, se maisematie siellä. Niin on, joo, minä olen ajanut sitä. Kyllähän näitä on, näitä kotimaan matkailukohteita paljon. On. On, kun vaan etsivä löytää ja on. Käy. On. Mutta joo, tuota, niin jatketaan näillä tuota, lauantai-illan urakointia tuota, ja laitetaan kahvikohta tippumaan ja muuta. Niin tuota, ei muuta kuin oikein mukavaa tuota, kesän jatkoa tai syksyn alkua. Nimenomaan kaikille. Hyvää. Hyvä loppukesää ja syksyä. Ja vain. Niin. Näihin tunnelmiin. Näihin tunnelmiin.